Kiitos. Hei, nyt merkataan. Joo. Joo. Tänne. Ota. No, mutta monesko tää jo on? 100, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Onks tää jo? 180, joo. 180, yeah. 20, niin tulee 200. Jee! Yeah. Yeah. Hyvää ystävää. Hyvää ystävää. Hyvää ystävää. Mä oon Minea. Mä oon Jassu. Mä oon Ansku. Ja me ollaan tossa Kallion lukiosta. Niin, joo. Niin mä oon joskus silloin näin jonkun niinku jätkän tekevän tälleen. Niin se saa ihan sikon haleen ja se oli tuolla Kampin keskustassa. Niin mä ajattelin, että mekin voitais koittaa nyt tuo ystävänpäivä. Joo. Niin tää on toiminut yllättävän hyvin. Paljon niitä me ollaan saatu melkein 200 halia. Joo joo, oikeesti ihmiset on niin sulosia, kun ne kävelee ohi, niin että kun ne lukee tän tekstin, niin ne vaan hymyilee. Ja... Joo, ja sitten osalla, kun me ollaan halattu, niin niille oikeesti... Niin, niille tulee tosi hyvin mieli. Joitain pitää vähän rohkaista, mutta sitten ne tulee tosi mielellään. Ja sit kaikki kiittelee aina meitä paljon. Niin, silleen kiitti tästä aina. Sitten on tullut yksi pieni lapsi. Juu, joo, se oli niin sulosia. Se vähän epäili, mutta sit se äiti on mua se halas vapaaehtoisesti. No mitä te saatte siitä, että te olette täällä halaamassa? No se on niin ihan kuin mun kehu silleen, että ihanaa kun te teette tällaista, että tälleen vaan. Tulee vaan yksinkertaisesti hyvä mieli. Kerrankin saadaan niin kehuja. Joskus. Niin. Hyvää ystäväpäivää! Liin.